Hei, me olemme puuryhmä. Puusta on hyötyä meidän jokapäiväisessä elämässä. Ja puu on tietenkin meille kaikille tosi vanha tuote ja se on ollut läsnä ihan niin kuin ajoista asti. Kaikkien mökit on kuitenkin puumökkejä. Mutta ehkä ongelma nyt on se, että nyt kun ihmiset asuu kaupungeissa, niin sitten on niitä tiilitaloja eikä mitään muuta sen enempää. Ja nyt me halutaan tässä ideoida nimenomaan, että miten puuta pystytään käyttämään paremmin kodeissa ja mikä on se arvo, mitä se tuo enemmän verrattuna siihen nykyisiin muovisiin tai muuhun tuotteisiin. Se on mukautuva, eli sitä voi tehdä, niin kun se on modulaarinen, sen voi ottaa mukaan. Ja sitten kaikista tärkeintä on se, että sillä on jotain tunnearvoa. Mitä tuotteita ja palveluja puuryhmä on saanut aikaan? Kuinka nostamme UPM:n brändiä? Tule seminaariin.